Yrityksen verosuunnittelu on haastavaa. Siksi tarvitaan tietoa, joka vähentää tuskaa. Yrittäjä, pitäisikö omistusrakennettasi muokata? Lukuisilla yrittäjillä on useampia yhtiöitä syystä taikka toisesta. Osalla on konsernirakenne, osalla on taas yhtiöitä suorassa omistuksessa ja osalla jopa useita yhtiöitä alakonserneineen. Nämä voivat olla toki perusteltuja, mutta aika ajoin aina olisi syytä arvioida niiden tarkoituksenmukaisuutta. Erässä tapauksessa yrittäjällä oli kaksi yritystä. Emoyhtiö A Oy omisti 100% liiketoimintayhtiö B Oy. Emoyhtiöllä ei ollut liiketoimintaa, sen tehtävänä oli hallita B Oyn osakkeita. Tässä vaiheessa markkinoilla kävi kuhina. Ja yrittäjä sai ostotarjouksen tytäryhtiön osakkeista. Tarjottu kauppasumma oli 2 miljoonaa euroa. Se kiinnosti yrittäjää. Yrittäjä ajatteli hyväksyä tarjouksen. Hän selvitti myös veroseuraamukset. Jos emoyhtiö eli A Oy myy nyt tytäryhtiö B Oyn osakkeet, on osakekauppa verollinen. Eli myyntihinta ja verotettava tulo olisi 2 miljoonaa euroa. Oletaan, että vähennettävä hankintameno ei sinällään olisi. Niin vero tästä 2 miljoonasta olisi 20%, eli 400 000 euroa, ja A Oyn yhtiön nettotulos tämän verojen jälkeen olisi 1,6 miljoonaa euroa. Yrittäjästä 400 000 euroa veroihin on pöyristyttävä. Eikä netto 1,6 miljoonaa euroa ole edes vielä hänen kädessään. Jotta hän saisi sen omaan taskuunsa, tulisi lisää verojen maksu. Vähintäänkin 500 000. Lähes puolet oli siis näin ollen menossa verottajalle. Mitä olisi tehtävissä? Omistus- ja yritysjärjestelyn asian voidaan muuttaa. Jos nyt nimittäin A Oy eli emoyhtiö sulautetaan B Oyhyn ja myydään tämän jälkeen B Oyn osakkeet, niin kauppahinta tuleekin suoraan yrittäjän omaan taskuun. Sulautuminen toteutetaan tällöin niin sanottuna vastavirta sulautumisena, eli emoyhtiö sulautuu tytäryhtiöön. Lopputulos on tämän näköinen. Eli yrittäjä omistaa suoraan B Oyn osakkeet, jonne A Oy oli sulautunut. Jos B Oyn osakkeiden kauppahinta on nyt edelleen tämä 2 miljoonaa euroa ja yrittäjä on omistanut A Oyn osakkeet yli 10 vuotta, hän verot on yhteensä tämmöisessä tilanteessa vain 400 000 euroa ja hänen kätensä jää näin ollen tuo 1,6 miljoonaa euroa, eli 10 vuoden omistuksen jälkeen, jos tämä on täynnä. Veroja maksettaisiin siis noin 500 000 euroa vähemmän tässä tilanteessa. On hyvä toki muistaa se, että sulautumisprosessi vie aina aikaa, vähintään noin 4-6 kuukautta. Lisäksi on muistettava, että yritysjärjestelyllä tulee olla aina liiketalouden peruste. Järjestely ei saa kuitenkaan johtaa verojärjestelmälle vieraisiin veroetuihin, jos näin olisi. Tällainen järjestely saatettaisiin tulkita veronkierroksi. Asia on monesti suositeltavaa hakea ennakkoratkaisu verottajalta. Yrittäjä, verosuunnittelu kannattaa. Tietoa, joka vähentää tuskaa.